siihen Potions Pafnerille. Mä lähden tuun käymään siellä nyt. Mä meen kotia kohti. Mä kuolin. No joo. Mä tiedän, missä mun kamat nyt on. No hyvä. Mä ymmärrän, että miten ihmeessä... No, ei mitään. Mitä et ymmärrä? Eiku, että mihin suuntaan sä oot mennyt täältä? Siis, kun täällä on nää toiset rappuset, niin siitä oikealle, silleen niinku tonne... Okei. Vuori. Nääksä mut? Eh. Mä oon tässä ihan rappusten alapäässä. Hyvä. Eli siis mä oon lähtenyt tästä tonne päin, tänne näin. Okei. Mennään sinne. Mä en halua. Siitä lähtisit aika paljon HP:tä, mutta... Mä juoksen, mä en halua satuttaa itteeni. Täällä oli semmonen Spafner. Mistä... Ja mä harmittaa, oli... kun mä missasin sen mun tikkuni. Joo, täällä saat todennäköisesti uusia, jos pääset tappaan. Se oli hyvä tikku. Mä kuulin tässä jossain lähellä. Tapetaan yksi monsu kerrallaan, koska tästä ei vihkä muuten tuu mitään. Generation potion on yksi vielä päällä. Tässä ei ole niitä, mutta täällä on nämä rakennukset. Jänski, auta! Missä sä oot? No kuolen täällä niihin monsuihin, mitä mä yritin pelastaa sua. Ei sun näille pitänyt mitään pelastaa. Niin mut. Juokset vaan pakoon, pompi, juokset. No kuoli nälkä. Onko sua ruokaa? 4. Mulla on 2. Täällä on niin helvetisti näitä, mutta täällä on se meidän Spafneri, mitä me haluttiin. Okei. Okay. Pat tänne ylös. Ota, kun mä meen vähän turvaan tänne hetkeksi. Mä hakkaan nää. Ne tappaa mua. 10 zombia perässä taas. Mun pitää vähän hankkia elämää. Täällä arkku, ihana. Okei, hyvä. Tämä rauta, miekka. Mulla on vähän ongelmia täällä. Joo, mulla on rautamiekka. Tuukko rautamiekkailemaan vähän tänne suuntaan? Mä sain 10 zombia perässä. Yes, creeperi. Missä sä kuolit? Siellä arkun luona. Täällä on tämmönen crafting table jätkä. En mä sitä arkkua näe. Tossa on... Tää ei nyt oikein suju. Joo, ei. No, kyllä me tää vielä päästä. Lievästi sanottuna, ei. Potion spavneri. Mä en ottanut mun regeneration potionia tässä nyt matkaa. Mä haluan se mun rautamiekaista. Nyt mä sentään tiedän, mihin suuntaan pitää mennä. Juokse. Onkohan tää vähän liian haastavalla tää? Tai onko tää vähän liikaa monsuja meille? En tiedä. Saattaa olla. Pitäisikö tää laittaa easylle? Tää on ehkä normaali tai hardi. Hardille sä viimeksi ainakin mitään jätit. Joo. Saattaa olla. Saitko sä sun kamat? Sain. Täällä on nyt vähän muutakin probleemaa. Mut mä menen siihen Spafnerille nyt venaamaan. Tässä on zombi, jota mä nyt tapan. Yes. Mä näen sut. Tässä on tämmönen crafting table jätkä. Joo. Mä tapaan sen. Saatana, tässä on toinenkin. Mä tapaan sitä. Jes, mä tapoin sen. Hyvä. Nyt tuli crafting table. Mä sain kans. Ui, saatana, tossa on toinen. Ui. Ja joku ensantattu. Lootin ykkönen. Nyt tuli... Tuossa on toinenkin miekka, mä löysin sen. Mä tapoin toisen sellaisen äijin, mutta mä tipuin. Missähän sä kuolit taas? Siellä Spafnerin luona. Siinä, missä oli joku creeperi posahtelu. En mä näe. Tuossa on creeperi posahtanut. Mä taisin saada sun kamat. Joo, pitäis olla rautamiekka ja puumiekka ja... Rautamiekka on ja puumiekka on ja... Joku on ampunut pikkasen nuolia täällä. Mä teen taktisen vetäytymisen. Joo, teet taktinen vetäytyminen. Mä lähden tutkiin ilman kamoja tässä nyt vähän paikkoja. Tuosta on vähän ruokaa. Täällä on toinen Spafner. Mulla on chesti. Mä käyn viemässä näitä tonne... Joo. Kotiin.
Apua. Mä löysin tällaisen turvamajan täältä, mä menen sinne. Okei. Tulee jotain kunnon potionia, vaikka regeneration. Oliko meillä crafting table ennen? Se tuli varmaan siltä äijältä. Niin kuin täällä talossa oli näköjään. Oli. Nyt meillä on 3. Testi. Mä oon menossa nyt johonkin ihmepaikkaan. Okei. Mä teen vähän, mitä mulla on. Mä teen itselleni housut. Mä voisin itse asiassa enchantata ne. Monta leveliä sulla on? 2. Joo. Uusi turvamaja täällä. Olisikohan täällä päin mitään? Ui! Kaktusmiehiä. Tokihan. Ui! Näikö sä niitä villatyyppejä jossain? Joo, siellähän niitä oli. Mä en nähnyt yhtään villapäätä. Pitäisikö meidän yrittää saada semmonen villa? Joo, voisi olla ihan mukavaa. Nähdään jossain tässä... Tehdään joku ryhmittyminen ja hyökätään yhdessä sinne. Joo, mä tuun heti kun mä kuolen meinaan. Mä tutkin tässä nyt paikkoja ja mulla ei yhtään tavaraa mukaan. Okei, no kuolen niin. Saat multa miekan ja tommosen nahkajutu. Joo, mä taitan kuolla itse asiassa ihan näillä näppäimillä, kun... Mä odottelen sua täällä. Vastaan. Ja mä löysin jonkun ihme uuden paikan. Sä oot ihan mahdoton löytämään asioita. Mä löysin uuden Spafnerin todennäköisesti, ellei siellä arkkua. Mä no koitan selvitä sinne puolella HP:lla. Ja täällä on villapää, ei valkoista villaa, vaan jotain muuta villaa. Okei. Okay. Viilottia villaa. Tossa on sulle miekka ja tossa on sulle tommonen nahkapaita. Missä sä oot? Täällä niinku potion Spavnerilla. Aa, joo. Viilottia villaa mä tiedän nyt missä on. Loistavaa. Eli nootin kaksi. Täällä. Joo, hyvä. Nyt mulla on regeneration potionkin päällä. Sama. But, joo, hyvä on. Pysytään jotenkuten kasassa, niin... Ui, zombi. Mut sillä ei ollut sitä päällä. Apua. Rauta-armat zombi. Mä voisin haluta hajottaa sen. Missä Kivu. Sä semmosen näet? Tässä. Oh. Hyvä. Mistä ei tainnut tulla mitään? Joo. Me pitäis löytää hiiltä. Tai meidän pitäis löytää tavarat hakkua vaan. Tossa on crafting table. Zombeja aivan sairassa, mutta missä niitä muita on? Mä näin niitä kyllä täällä. Missä olette? Mä lähden mä täällä ylällä kattoo, mitä täällä on. Joo. Mun miekka hajossa. Voi ei. Mulla olisi toinen puumiekka sulle, jos haluat. Joo, mä tuun hakemaan kohta. Mä pitäisikö meidän tappaa noita crafting table-tyyppejä, koska niiltä saa niitä puumiekkoja nimenomaan? Joo, vois niitäkin tappaa. Joo. Se voisi olla, että otetaan se tässä niinku tavoitteeksi. Kuolema tosin korjaa minut välittömästi tässä nyt heti kohta. Eihän korjaa. Ei saa korjata. Missä sä taas oot? Mä oon seikkailemassa. Mä tuun takas. Hyvä. Terve. Oota, mä täystelen täältä niitä villapäitä. Joo. Crafting table zombeja 3, 4, 5. Yks tulos tänne. Joo, tapassa. Kauempana on sitten niitä varmasti villazombeja. Tossa on joku kulta-armor-tyyppi. Joo. Kauempana on siis villazombeja aivan varmasti. Täälläkin oli valkovillapäisiä, mutta mä en tajua mihin ne on hävinnyt. Katotkaa kuolevaiset. Ota mun kamat, jos ne saat. Joo, mä hakkaan niinku puu käsillä ne. Oi voi. Kuolkaa. Me tarvitaan soihtuja tänne, että saadaan vähän rajoitettua tätä spoonausta. Pitäis lähteä mainaamaan. Pitäis saada hakku. Me tarvitaan puut, tikkuja ja sitten puuta.
Mä oon yhden tikun saanut tähän Ais mennessä. Ne. Noin. Enää yksi zombi jäljellä onneksi. Mä hakkasin yhden käsin tossa kanssa. Apua! 1000 tulee perään yhtäkkiä. Onko se vielä siellä mäellä? Olen. Moi, mä tulen kanssa. Tässä yksin kamoja. Täällä on vähän ongelmia. Mä tuun. Täällä on aika paljon ongelmia. Oot mä syön. Täällä on skeletoneitakin aika paljon. Niinhän sä vedät. Ne jää tappale keskenään onneksi. Hei, villapäät zombi! Ah! Nyt se löytyy. Missä? Tossa. Siinä! Mä kyllä kuolen ihan justiin, mutta... Mä hakkaan sitä. Mä yritin onnistua vaihtamaan tohon mun miekkaan, mutta... Ne kamat on niillä villapäät zombeien luona. No ihan paska. Ja zombithän pystyy muuten keräämään kamaa, se on ihan syvältä. Tää ei nyt ollenkaan suju. Regeneration. Hyvä. Pystyy hyppäämään kaktuksen päälle tosta. Creeperi. Olisit rohtunut aikaisemmin. No, sori. Joo, ei mitään. Nyt juostaan. Miten sä ehdit jo mun ohi? No kun mä oon nopeampi juoksemaan kuin sinä. Tosta kamat äkkiä. Pitää olla näitä endermaneekin täällä. Villapää! Tää villapää on joku ihme. Se on aivan hullu. Niin on. Ja se on ollut edes paha. Sieltä tuli villa. Hyvä. Puuhakku. Hyvä. Eva kultahakku ja sitten golden chest blade. Loistavaa. Mä sain housut. Ja kun ne taisi olla ne mun itse tekevät housut ehkä. Mennäänkö... Viemään villa, kyllä. Joo, ja sitten mennään metsästä sitä toista villaa. Joo. Mitä sä pompit, ninja? Juostaa vaan. Mä kuolin. Tuo ei ollut juoksemista. Tuo oli kuolemista. Palattakaisin. Hain tavarasi. Onko villa? Hyvä. On villa. Hyvä. Kerään kaikkea mahdollista, mitä tästä saan. Sillä ei saa sitä tollen crafting double zombie. Varo sitä. Juoksen. Joo, mä näen. Se juoksee myös perässä. Onko se vielä mun perässä? Siellä nekin pitää. Niin. Enää spideri, karkotit sen toisen. Nyt sekin lähti. Toivottavasti mä sain sen villa, mielestäni ainakin. Yes. Mennään laittaa. Väärä suunta. Ai jaa. Joo, mulla on villa. Pam! Yes. Mahtavaa. Se toinen villa. Haluatko sä jotain kamaa? Joo, voin sen mielelläni. Mä annan sulle näitä useampia, niin... Näitä nyt kuitenkin riittää. Mulla on 7 tikkua. Hyvä. Tehdään sulle housut. Juu, tehdään vaan housut. Niin. Meinasit hypätä tonne laavaan vai? Meinasin sain ohjattua ilmassa just niin. Niin sulla ei varmaan ole leveleitä. Ei ole leveleitä. Mä laitan tähän jotain. Tossa. Heitin tohon maahan. Juu, kiitos. Me saadaan itse asiassa jotain muutakin tästä. Hattu. Sit sitä toista villaa metsästämään. Tossa on sulle hattu. Saat itelles. Mulla oli jo. Tossa on sulle kengät. Mut sä otit sen hattus itelles. Ai. No, ole hyvä. Kiitos. Mä sen laitan vielä johonkin. Oletpa kaunis tänään. Kiitoksia. mä en osaa. Mä voisin ottaa kaktuksia mukaan. Mä menen kaktusneliöön keskelle, jos joku meinaa tappaa mut.
Se on muuten aika hyvä idea. Mä tein saman idean. Tai jutun. Siis mä voisin ottaa vähän pitemmälle matkalle niin muutaman kulta-omena. Oi, mulla on kultakirves, jossa on knockback 3. Joo, sillä voisi olla ihan kiva vetää noita zombeja alas. Mulla on rottenflessiä. Muolia ei tarvi vielä. Hei, glowstone dustia, siitä voi tehdä juttuja. Mä korjasin mun puuviemiekan. Siinä ei oo enchanttia, mut sit mulla on yksi toinen, jossa on loading 1. Joo, hyvä. Eiku, joo, hyvä. Mä itse asiassa teen samaan. Mulla on näitä puumiekkoja useampia.